Moikka! Tervetuloa mukaan tälle meidän tämän kesän 2024 Euroopan reissulle. Ollaan tässä Vuosaaren satamassa ja kohta päästään tonne laivaan ajelemaan. Ensimmäisenä mennään Saksaan ja sieltä sitten lähdetään kohti Sveitsiä. Tässä on tosiaan eka jakso ja katsotaan nyt sitten kuinka monta jaksoa loppujen lopuksi tulee. Mutta tosiaan tervetuloa mukaan! Ei ole traktoreita tällä kertaa. Nurkan takana. Ohjelmassa ruokailua ruokailun perään ja sitten pystytettiin oma leffateatteri hyttiin. Aika vierähti mukavasti. Meri oli tyyni, eikä laiva keinunut lainkaan. Tässä aletaan saapua jo lähelle määränpäätä ja porukka alkaa kertyä kannelle. Nyt tullaan vihdoin perille tänne Travemünde. 30 tuntia takana ja tästä lähdetään jatkaa matkaa. Varmaan semmonen vajaa 70 kilsaa ajetaan. Mukavastihan tää matka meni leffaa katsellessa ja syödessä. Autokannella odotellaan, että päästään kohta pois täältä. Ainakin näytti olevan jo auki tuolla noin luukut. Muutama rekka ja ei ole kyllä kovin montaa matkailuautoa nyt. Täälläpä ollaan taas Travemündessä. Samannäköistä kuin viime vuonnakin. Huomenta. Eilen ajettiin noin tunnin verran se Travemünden satamasta tänne. Olin etukäteen katsonut tämmöisen ison parkkipaikan, mihin varmasti mahutaan. Että ei ole täyttä, niin tänne mahtui. Täällä on joku parikymmentä autoa suurin piirtein viettämässä yötä. Tässä on uimaranta vieressä ja iso järvi. Varmaan kesällä kiva paikka viettää päivääkin, mutta meillä tosiaan tästä matka jatkuu sitten kohti seuraavaa paikkaa. Mutta rauhallinen paikka oli kyllä viettää yö. Täällä ajellaan kohti Magdeburgia vielä noin 50 kilometriä jäljellä. Saa nähdä, onko tuolla matkaparkissa sitten tilaa. Se on perjantai-päivä ja lomaa sesonkin. Toivotaan.
Tässä on Elpejoki. Tuolla varmaan näkyy vanha kaupunki. Ai tossakin on matkaparkki muuten. Ja siellä on muuten tosi paljon tilaa. Ihan tossa joen vieressä. Täällä oli 10 paikkaa vapaana. Päästiin jokipaikalle. 15 € yö tässä. Täällä on tilaa yhteensä 32 autolle, joista suurin osa on jokipaikalla ja loput tässä takana alueen laidassa. Paikka oli perjantaina täynnä jo kello 15 aikaa ja lauantaina alue täyttyy jo puolelta päivin. Eli tällainen kortti pitää hankkia täältä. Tässä oli 10 € pantti, mutta ei tuo saa sähköä ja veden ja suihku, ne kaikki maksaa erikseen. Pitää aina ladata saldoa tänne. Ja nyt kun me lähdetään, niin checkoutissa saadaan sitten tää pantti takas. Tällainen systeemi täällä. Tässä on tää sähkömaksu. Tosta valitaan toi paikka. Me ollaan 14. Eli tääkin toimii tuolla kortilla. Ja aina kun näyttää, niin se velottaa euro. Sitten käydään vähän pyörillä pyörähtämässä kaupungilla ja katsomassa, mitä kaikkea täältä löytyy. Tässä varmastikin kaupungin erikoisin rakennus. Tää siltakin on kyllä aika hieno. Puistoja on vähän niin kuin joka puolella. Ja nyt, ainakin nyt, siis vaikka nyt on viikonloppu, tää lieneekö siitä johtuu, mutta aika rauhallista toi liikenne. Hyvin voi ajella. Tästä näkyy ehkä toi kirkko aika hyvin. Se matkaparkki, missä me ollaan, niin se on tuolla vastarannalla. Lähdetään sinne nyt ajelemaan. Tää on kyllä todella hyvä paikka. Yöllä siis ei kuulunut ei mitään. Ja sit vaikka toi keskusta on tossa ihan vieressä, niin ei tuolta vaan kuulu mitään. Todella hyvä. Ainakin siis meidän käynnin aika. Tosta yksi auto lähti äsken, niin meni pari minuuttia, niin jokipaikka on varattu. Mut niin kiva, että me jäädään nyt toiseksi yöksi tähän. Nyt on lauantai, niin ei lähetä kyllä katsoa mitään toista matkaparkkia. Mennään käymään varmaan tuolla Tuomiokirkon sisällä ja ostoksilla ja sen semmoista. Kuuma päivä luvassa. Yli 30. No niin, nyt otetaan tästä automaatista tää toinen yö. Extend Resident. Täältä valitaan rekkarit. Sitten laitetaan tää kortti. Ups, sehän vetässä. Sunnuntaihin. Apply one day. Se on 15 €. Nyt vissiin maksetaan. Tämähän on kätevä. Eli tähän tullaan sitten tekemään checkoutti, että saadaan tää 10 € pantti tästä kortista pois. Mutta tosi hienot toimii ja vielä kortilla voi maksaa.
Matkavarkista on kilometrin kävelymatka isoon ostoskeskukseen. Kauppoja oli useassa kerroksessa, eli jos jotain tarvitsee, niin täältä luulisi löytyvän. Täällä on 32 astetta lämmintä, niin varmaan ihan kiva juoksennella noissa vesijutuissa. Nyt mennään kattoo, pääsisikö tonne kirkkoon sisälle. Kyllähän, sisälle pääsee ja jonkin verran käytiin kiertämässä. Mahdollisuus olisi osallistua myös opastetulle kierrokselle ja myös ylös torniin olisi tiettyinä aikoina mahdollista päästä. Kirkko on aivan valtavan upea, kuten myös tämä alue tässä kirkon ulkopuolella. Me ollaan oltu aika pitkälti päivä tuolla kaupungilla ja nyt kun tullaan tänne takaisin, niin täällä onkin vähän ohjelmat muuttunut. Tuolla on joku happeningi menossa. Tuolla. No just nyt lopetti soittamasta, mutta aika paljon porukkaa siellä. Tässä oli mukava kuunnella keikkaa. Illalla hiljeni ja yö oli jälleen tosi hiljainen. Tää oli kyllä ihan täydellinen paikka pysähtyä. Kannattaa tulla käymään täällä, jos täältä päin ajelet. Me lähdetään tästä jatkaa matkaa. Oliko se noin 70 kilsaa? Siinä on sitten meidän UNESCO-kohde. Siinä olisi tarkoitus käydä vähän kävelyllä. Ja sitten ei jää siihen yöksi, vaan vähän nyt lähdetään tuonne etelään päin kohti Sveitsiä. Sähköstäkin sai rahan takaisin. Ja sit sai sen 10 depositi. Todella mukava henkilökuntakin täällä. Eli 15 € yö ja sitten oli noi suihkut ja vedet maksoi erikseen. Ja sähkö tietysti. Se oli hauska, meidän Google Maps neuvoi meidät tuolta jostain puistoteilta, mutta tästäkin pääsee siis ihan vierestä. Vitsi mikä tuuri. Tässä on tämmöisen matkailuautojen paikat, niin kaikki varattuja. Yksi saksalainen auto lähtee. Sitten me kysyttiin, että voidaanko me mennä siihen, niin joo. Sitten ne lähti jo menee, mutta sitten se nainen juoksi vielä perään ja toi meille vielä parkkilipuunkin. Ihan täydellistä. He olivat olleet siis yötä siinä ja parkkilipussa oli vielä 4 tuntia jäljellä. Parkki sijaitsee aivan keskustassa. On kyllä niin hieno kaupunki. 100 metriä kävelty jo ihan fiilareissa. Nämä on niin hienoja nämä talot. Aivan mahtavaa.
Aivan samanlainen talo kuin siellä Rothenburgissa. Aivan mahtavaa tää puutarhakin täällä. Siis vitsi, että oli kyllä mahtavaa, että ensinnäkin pysähyttiin täällä ja käveltiin tänne ylös. Tää jatkuu vielä tonne toi reitti, niin mennään sinne kattoo. Nyt pitäisi olla tällainen iso matkaparkki. Onhan täällä tätä porukkaa, mutta on tuolla kyllä tilaakin. Mistä nyt kierrätään, niin tilaa on. Nyt vaan katsotaan, mihin me jäädään. Tästä löytyy hyvä matkaparkki ja tähän nyt seuraavaksi yöksi. Iso, hyvin tilaa. Kello on nyt 7 illalla, niin mahtuu vielä sunnuntai-ilta. Seuraavassa videossa sitten taas jatkuu matka. Moikka!